Vipstoren kautta rekisteröityneen kasvattajan on mahdollista liittyä kahteen eri kasvattajakerhoon, jotka ovat ProBooster ja First Choice. ProBooster on meidän valmistuttama merkki ja se on suunniteltu yhteistyössä kasvattajien kanssa, eli se on räätälöity sopimaan nimenomaan suomalaisten koirien ja omistajien tarpeisiin. Pentupakettiin kuuluu ProBooster-reppu sekä ruokasäkki, jonka voi valita mini-mediumin, maxin ja sensitive lamp laatujen väliltä. Näiden lisäksi pennunostaja saa ProBooster-etukortin, jolla viides ruokasäkki on ilmainen. Pentupaketista löytyy myös sillä hetkellä tuoreen kuvasto sekä vaihteleva lelu, joka on tällä hetkellä solmupatukka. First Choicein pentupaketti on rakenteeltaan samankaltainen. Tähän kasvattajakerhoon voivat liittyä sekä koiran että kissan kasvattajat. Ruuan kasvattaja voi valita Toy and Small, Medium and Large, Sensitive Skin and Coat ja Kitten Healthy Start ruokien väliltä. Etukortti löytyy myös tästä pentupaketista ja sillä omistaja saa kuudennen tuotteen ilmaiseksi itselleen. Lelun ja kuvaston lisäksi pentupaketista löytyy vielä mittakuppi. Halutessaan kasvattaja voi lisätä pentupaketteihin tuotteita, esimerkiksi Foxyfur makuualustan, pentushampoota tai vaikkapa noutajalle noutajataluttimen. Lisätietoa saat osoitteesta probooster.eu ja firstchoice.fi tai ottamalla yhteyttä asiakaspalveluun.